No niin, moikka Anu. Sä oot nyt jo kokenut intolainen, tällä viikolla aloittanut täällä. Mikälainen tunnelma on? Kiitos kysymästä. Tosi hyvä tunnelma. Ihan uudella innolla ja mielenkiinnolla on aloitellut uutta työtä ja uusia projekteja. No minkälaisia ne projektit, eli minkälaista työtä tulet täällä meillä tekemään? Mulla on tuossa työpöydällä nyt kaksi eri hanketta. Eli toinen niistä liittyy kansainvälisten osaajien rekrytointiin tänne meidän alueen yrityksiin ja alueen yritysten valmiuksien kehittämiseen ja edistämiseen näissä kansainvälisissä rekrytoinneissa. Ja toinen hanke on sitten taas tämmöinen hyvin mielenkiintoinen niin kuin uuden sukupolven, uuden tyyppisiä yrittäjyysmalleja haetaan maailmalta ja kehitetään sitten Inton palveluita ja alueen palveluita niiden mukaisesti. No kun me ollaan Intossa ja täällä innostutaan valtavasti, niin mikä sinua innostaa elämässä ylipäätänsä? Elämässä ylipäätänsä no ystävät ja hyvät työkaverit, näin mitä liittyy niin kuin työelämäänkin, niin kyllähän tällaisessa porukassa on kiva ruveta tekemään töitä. Into tarttuu, niin kuin täällä sanotaan.